Juunas tässä, moikka. Ja hyvää uutta vuotta teille kaikille. Ja miksi oikeastaan teen videon nytte, on se, että mä ajattelen tuossa uuden vuoden tienoilla kaikki muutkin, tai monet ihmiset tekee uuden vuoden lupauksia, joista on ehkä hankala pitää kiinni, jotka ei myöskään oikeastaan ole omien arvojen mukaista, mitä on mulle kovin tärkeää. Että se ei ole vaan semmoinen, niin kuin, että mun pitäisi muuttaa, koska teen tätä, joka ei ole terveellistä, vaan mun pitää niin kuin prosessoida, tehdä se niin, että se on oikeasti osa aitoa minä, se mitä mä lupaan. Ja mä oon miettinyt pitkään, että mitä mä pystyn tekemään näistä videoista enemmän. Toki mä jatkan ehdottomasti, mä tykkään, on kiva, kun nähdään niin monta ihmistä, jotka seuraa ja katsoo, niin teen näitä videoita, mutta mitä mä voisin niin kuin tuoda, minkälaista materiaalia, jos se olisi vaikka semmoista, niin kuin mikä on osa mun arkea just sillä hetkellä. Että miten mä voisin olla avoimempi, ja ainakin mä koin just tämän omien arvojen mukaista on se, että mä voin myös itse paremmin, kun mä oon avoimempi. Ja paljon puhutaan, että sosiaalisessa mediassa jaetaan ihan päivittäin ihan hirveästi. Ainakin minä semmoista niin kuin toissijasta, josta ei ole mitään hyötyä, että hei, nyt kuuntelin tämän kappaleen, nyt teen tuota. Mikä toki, sekin on ihan hauskaa, mutta mä mietin, miten mä voisin päivittäisessä elämisessäni jakaa niin kuin sen, miten mä teen myös tänne YouTubeen, niin mulle tuli mieleen, ja olen jo aloittanut, että kannattaa käydä katsomaan. Mä pyrin pysymään siinä kiinni kanssa, että vaikka jatkan näitä videoiden tekemistä, niin Instagramissa teen sitten tämmöisiä minivinkkejä, tai mini-OCD-juttuja, mini-ahdistuksia, mini-altistuksia, mitkä koskee, on ihan mun arjesta. Pieniä juttuja, ja te löydätte, mä laitan sen tuohon alle linkkinä, niin löydätte, mutta se tulee löytymään ainakin hashtag et ole yksin kanava OCD:stä, niin sillä löydätte, sen mä koitan aina hashtagata mun noihin videoihin, että kannattaa sieltäkin käydä katsomassa, mutta toki pian myös vähän semmoista ehkä pidempää informatiivista settiä myös tänne. Mutta hyvää uutta vuotta teille kaikille. Nähdään taas pian. Tai Instagramissa. Heti vaikka. Moi.